Joo, täällä Helsinki Maidan. Täällä vähän tapahtuu tänään, niin me otetaan kuvaa. Tarkoitus oli se lähteä tekemään kierros tonne torin toiseen päähän ja katsomaan, että löytyykö sieltä ketään mielenkiintoisia henkilöitä. Ja sit muistakaa, että kamera kuvaa koko ajan, että jos tässä on nyt se kaikki näkevä, Pertin kaikki näkevä silmä. Pertillä on yliluonnollisia voimia. Sillekin vähän sanoi jotakin. Te saatte olla tässä. Moikka! Me maksetaan teidän ruuat. Soittaa poliisille. Niin, nyt kato tonne kuvaamaan. Tässä on yksi muuttomuuli. Nimi näyttää olevankin Farmi. Aha, tässä on sitten tuleva paikka. Vastapäisessä leirissä oltiin kovin hämmästyneitä, kamala stressiä. Tosiaan kun näin katsoin, niin mielenkiintoinen paikka kyllä. Joo, no meillä on palvelut onneksi lähellä tämän lähikuppilat ja niissä on ehkä vähän säällisemmät saniteettitilat. Niin on joo. Se on suoraan syöksy johonkin huumeluolaan, väistellen neuloja ja verisiä papeleita. Näin joo. Aivan. Tämä on tosi tärkeää, mitä tästä tehdään. Ja yli 3 kuukautta ollaan tehty ja edelleen tullaan jatkamaan tätä. Ei tehdäänkö minikierros ton ympäri ja katsotaan, jos siellä, miten ne reagoi siihen. No niin. 24.00. Joo. Ja näitä pitäisi pienentää leiriä. Kyllä. Mitä täällä tapahtuu? Oletteko sä nähnyt, että tää on... Ei mitään. Ei mitään. Joo, kyllä. Toi sanoo mulle, että onko mä ihan sekaisin, kuulitteko? No, kuvataan, mitä toi puhuu. They accept for everything. They accept, they agree for everything. We are here, we don't change anything. They discuss with the police, you discuss with the police, they have no responsibility to tell you anything. That's not I'm your really business, sorry you for ask that. me who agree about that. Okay, he's just politely asking, no problem, okay? Mistä sä nyt keskustelet heidän kanssa? Mä kysyn, että eikö teidän pitäisi pienentää tätä leiriä niin se sanoi, että ne on jo sovittu, että ne ei tarvitse tehdä sitä. Mitä ihmettä? Ja not your business. Joo. Meitä on kusetettu. Meitä on kusetettu törkeästi. Joo, meitä on törkeästi kusetettu. Joo, mutta näköjään ei. Tässä on kusetettu. Kusetettu taas meitä. Joo. Kyllä. Aika röyhkeätä kyllä. Aika röyhkeätä. Voidaanko se saa leirisen takaisin sinne? Joo. No, okei. Eli Jos ei huomenna ole, niin me voidaan leirisen. katsotaan nyt sit mitä huomenna tapahtuu. Elikkä...